Tää on mahtava NR-kausi alkoi. Tätä on otettu koko kesä. Mutta kyllä tää jotain kaipaa. Ehdottomasti. Ei toimi näin. No en ois halunnutkaan. Kotipizza. Se on. Tjenare. Moro. No morjesta, morjesta. Minkäslaista sais olla? Mä haluaisin yhden täydellisen pizzan. No mitähän siihen täydelliseen pizzaan tulee? No siihen vois laittaa kikkuanan saurajuusto, katkarapu, herkkusieni, BBQ-kana, pekoni, Timo Jutila, kebab, salami, sipuli, tonnikala, pepperoni ja kananmuna. Ja hei, pian Sebastian Ahoa vielä pinnalle. Okei, no tehdään sitten sellainen. Saanko mä kokeilla? Kyllä me ollaan nää yleensä asiakkaille tehty. Kato, oon mäkin näitä asiakkaana tuhansia syönyt. Eikä se ala ole siinä. Tuleeko siitä mitään? Juu, tulee. Otahan kahvi, niin mä teen sulle sen pizzan. Mä saan lunukkaan tehdä sitä pizzaa. No niin, tässä on tää täydellinen pizza. Kiitos! Moikka!